Mä kuolen kohta. Hei, hengitä nyt vaan syvää. No, eikö sua mukaan jännitä? No, totta kai mua jännittää, mutta en mä nyt... Terveisiä Tampereelta. Esiraadin äänet ei ole vieläkään tullut. Mutta mulla on yksi toinen hieno uutinen, nimittäin yleisön suosikkiesitys on valittu. Ja voin kertoa, että Virtauksen lukiosta mennään finaaliin, sillä yleisöäänestyksen voittaja on Vilma Haavisto. Eikö vieläkään tullut tuloksia? Ei. Mä en tajua, miksi ne miettii edes näin kauan. Ei, rauhoitu, Hani. Te pääsitte ihan varmaan Saken kanssa finaaliin. No enpä mä nyt tiedä. Jotenkin vähän epävarma fiilis. Mulla kans. No mä oon niin varma teidän voitosta, että mulla on teille juhlapäivällinenkin valmiina. Tää? Joo. Karrin gourmet-ravintola on auki vain teille. Nyt tulee tulokset. Marika Ruskanen. Joo, täällä aika jännittyneenä odotetaan. Niin? Mä haluaisin vaan muistuttaa teitä kaikkia siitä, että vielä on 1 vuorokausi aikaa äänestää. Olisi hienoa, jos Vilma ja Krista pääsis molemmat finaaliin ja tosiaan ainoa tapa vaikuttaa siihen on äänestää. Nämä tanssikisat on Vilmalle oikeasti tosi iso juttu. Ja mä oon ainakin päättänyt antaa ääneni sille. Mutta joo, pääasia, että kaikki äänestää. Joo, ei mulla sitten muuta. Kiitos. Anteeksi, Janne, kun mä oon ollut sulle viime aikoina niin hirveän tyly. No, kyllä sä nyt itsekin tiedät, että on ollut. Mä oon tosi epäreilu. Mulla on ollut vaan ihan hirveä stressi sen tanssikilpailun takia. Kai sä ymmärrät. Kyllä mä tajuun. Eikä mun olisi tarvinnut mennä puhumaan Suiselle siitä ruokapäiväkirjasta. Mä en todellakaan halunnut sulle mitään ongelmia. Unohda. Ethän se tarkoittanut pahaa. No, mites? Ollaanko me taas ystäviä? Joo, ollaan. Kiva. Mulla on ollut ikävä sun juttujas. Mennäänkö kävelemään hyppytunniksi? Mennään. Miten sä, Vilma, sanoisit, jos mä tulisin kannustaa sua sinne tanssikisan finaaliin? No eihän se ole edes yhtään varmaa pääseksä. No totta kai sä pääset. No eikä sä varmaan saa enää edes lippuja. Mä kuulin, että se on loppuun myyty. Oh joo. No mut hei, no jos nyt sattuisikin silleen, että joku meistä pääsisikin sinne, niin sä voisit yrittää tyrkyttää itseäsi avustajaksi tai toimitsijaksi tai joksikin vasta. Mä voisin olla vaikka sun henkilökohtainen huoltaja. Niin, no vaikka. Tanssijoiden huoltojoukkoihin. Sinä. Mä haluan vaan tukea mun ystäviä, erityisesti Vilmaa. No, kyllä meille apu kelpaa. Okei, hyvä, kiitos. Siis jos meidän koulusta nyt joku menee jatkoon. Mä oon optimisti. Mites se Vilman jalka? Mikä? Niin, että onko se vielä kipeä? En mä ainakaan mitään kuullut, että se olisi. Okei, hyvä. Mikä tää jalkajuttu oikein on? Mikä? Marika kysyi, onko sun jalkas vielä kipeä. Hei, eiks me olla sovittu, että me ollaan ystäviä taas? Joo. No, kerro sitten. No, tää nyt on tämmönen, pikkupolvivamma, joka ei ole ihan kunnossa. Pikku polvivamma. Niin. En kerro kenellekään, Vilma. Mennään muualle. Kärisit määräs sulle. No, lepoa, kylmää, kipulääkettä. No et sä ainakaan levännyt oo. No, eihän mä voi jättää mun tanssitreenejä väliin. Entäs jos sä pääset sinne finaaliin? Pystyt sä tanssiin täysillä? Pystyn. Jos sä saat sun jalkas vaikka jonkun eli-ikäisen vamman, onko se kilpailu sellaisen riskin arvoinen? On. No, kyllähän säkin laittaisit musiikin edelle. Ehkä laittaisikin. Laittasin. Enkö... Mieti, jos sulla olisi sun unelmieskeikka tulossa ja vaikka joku jännetupin tulehdus kädessä, niin ehkä muka menisi soittamaan. No menisin. Vaikka mikä olisi, mä menisin.
Niinpä. Ehkä sun olisi parempi jättää nyt pari treeniä väliin ihan oikeesti. No mut silloinhan Marika tajusi, että mun polvessa on oikeastikin joku vika ja se saattaisi estää mun pääsyn loppukilpailuun. Anna mä jeesaa. Jaha, Jani on aloittanut huoltomiehenä. Vilma, onko polvi parempi? Joo, laitetaan varmuuden vuoksi tukiside vaan. Ja lääkintämies on samaa mieltä. Joo, kaikki ihan hyvin. Hyvä.